Puhekielen sanoja. Puhekieli. Työelämän sanat. Kuuntele ja toista. Videossa on 14 sanaa. Videossa on myös tekstitykset. Papru. Papru. Paperi. Kosla. Kosla. Auto. Lodju. Lodju. Laatikko. Känny. Känny. Kännykkä. Matkapuhelin. Tokari. Tokari. Todistus. Soppari. Soppari. Sopimus. Lukkari. Lukkari. Lukujärjestys. Raksa. Raksa. Rakennustyömaa. Putkari. Putkari. Putkiasentaja. Sähkäri. Sähkäri. Sähköasentaja. Lekuri. Lekuri. Lääkäri. Hoitsu. Hoitsu. Hoitaja. Saikku. Saikku. Sairausloma. Neukkari. Neukkari. Neuvotteluhuone. Katso lisää puhekielestä.